tällä päästään niinku suhteellisen nopeasti. Ei tarvi hakata tätä säleikköä. Se, että tää nyt neon ei oikein tykännyt minusta eikä minä siitä. Se, että niin yrittää menemään aina sillä, että levitin nojaisi A-pilariin, mutta nyt ei oikein onnistu. Otetaan viimeiset kiusaukset. Äsken tuolla Kylen mallilla viimeinen ryhmä. Aukaiskaa neonin koko kylki siltä puolelta.